sitten kaukaisessa maassa oli vauras valtio, jota hallitsi nuori keisari. Oh yeah! Ooh, baby! Hänellä oli rankka asenne. Sä pilasit mun kuviot! Olen pahoillani, mutta pilasit keisarin kuviot. Sorry! Paha neuvonantaja. Sä otit kenkään. Vapaan vallan ja hallitsen itse! Yksi iso pulma. Miltähän hänet tällä? Hei Kronk, pannanko toisellekin jalalle puolet riittäriin? Laama! Myrkyn piti tappaa hänet! Joo, niin. Vie hänet pois ja hoida homma! Hänen ainoa toivonsa on nöyrä maajussi. Laama Nimoni, missä? Kidnappasit mut! Miksi kidnappaisin laama? Sähän se on rikollisnero, en mä. Sano, hän on kuollut. Au! No, ei hän niin kuollut kuin toivoit. Miksi uhrautua itsekään Nynny Fox? Toisaat niin kovasti. Tuhma laama. Nyt. Miksi minä? Keisarilla on uusi ilme. Uusi parhaa. On tehtävä yhteistyötä, jos meinaamme selvittää. Teet on tahallasi. On se hyvä, ettet ole mikään läskimoisesta. Tää olisi tosi hankalaa. Ja ihan uudet kuviot. Skorpioneja! Mitä sä teet? Käypä kun on paha laama. Keisarin uudet kuviot. Älä sano. Vuorossa on mieletön vesiputous. Jep. Tervet kivet pohjalla. Nähtävästi. Sitten vaan. Tulossa pian elokuvateattereihin.